Moikka vaan kaikki, täällä Joona. Tänään mun ääneni kuuluu robottinaiselle. Joten nälkää suotta kiihottukko, tämä on vain väliaikaista, sillä kurkkuni on juuri nyt kipeä. Kuten tiedätte, Suomessa on valtavasti kummallisen kuuloisia paikan nimiä. Esimerkiksi Naimajärvi, Terskanperä, Homepersen suo, Koiran syrpäoja ja Kivesjärvi, jonka pinnalla kelluu solkenaan kiveksiä. Yksi kummallisimpia näistä paikoista on Saaran paskantama saari. Sen nimi on jo kauan herättänyt kummastusta ja naurua. Koska Joona on tylsä ihminen, häntä kiinnostaa enemmän se, miksi tuo saari on nimetty noin. Joona on kuitenkin myös varsin komea yksilö. Ehkä jopa komein kaikista. Jos en olisi robotti, tarttuisin jo tiukasti kiinni tuohon urokseen. Ehkäpä se on mahdollista tulevaisuudessa. Takaisin asiaan. Saaran paskantaman saaren nimen alkuperäisyys vaikuttaisi olevan mysteeri. Ainakaan en äkkiseltään löydä tietoa, milloin ja miksi tämä saari olisi nimetty näin oudosti. Internet on täynnä spekulaatiota. Ehkä menneisyydessä venäläiset tai ruotsalaiset kartoittajat olivat kyselleet paikallisilta nimistä. Ja nuo suomijuntit olivat heittäneet hatusta kaiken maailman rivouksia ikään kuin vitsinä. Eiväthän nuo kartoittajat ymmärtäneet suomea, joten nimistä tuli virallisia. Pienempien paikkakuntien edustajat ovat muutaman haastattelun perusteella kertoneet, että nimien alkuperästä on tehty hyvin vähän tieteellisiä tutkimuksia, joten arvoitus on jäänyt auki. Joidenkin väittämien mukaan saarelle olisi paskantanut Saara-niminen henkilö, jonka jälkeen nimeä alettiin käyttää. Taustalla voi olla hyvin yksinkertainen vastaus. Mutta haluan tuoda pöydälle uuden vaihtoehdon, joka on mielestäni aika kiinnostava ajatus. Mitäpä jos nämä useat kummalliset luonnonkohteiden nimet liittyvät jotenkin Suomen muinaisuskoon? Se tiedetään, että useat paikat on todellakin nimetty näin ja ehkä se on myös totuus tämän saaren kohdalla. Lisäksi meidän täytyy tietää, että Suomessa on kerrottu kauan sitten tarinoita erilaisista myyttisistä olennoista, kuten hiisistä ja lappalaisista. Suuntaankin katseeni erityisesti jättiläistarinoihin, jotka olivat Suomessa yleisiä. Tiesitkö esimerkiksi, että Raision vanhan kirkon kerrotaan olevan jättiläisten Killin ja Nallin rakentama? Tarinan mukaan jättiläisillä syntyi riitaa papin kanssa ja heidän oli tarkoitus tuhota kirkko suurella kivilohkareella. He löysivät sopivan kiven läheiseltä meren rannalta, mutta eivät löytäneet enää takaisin kirkolle. Siksipä Killi heitti suutuspäissään kiven Ruissalon seudulle ja tänä päivänä tuota kiveä kutsutaan kukkarokiveksi. Ilmeisesti jättiläinen oli kantanut kiveä omassa kukkarossaan. Tämä on vain yksi esimerkki, miten erilaiset luonnon oikut ovat saaneet nimensä. Jättiläismyyttejä on lukemattomia. Oulunjoessa asustaa kuulemma äijä-niminen jättiläinen. Limmi taas asuu Oulun lähistöllä ja hänen mukaansa nimettiin paikkakunta Liminka. Tarujen mukaan täällä Suomessa asui aikanaan jättiläiskansa, joita kutsuttiin jätuleiksi. He asuivat Peräpohjolassa eli Suomen pohjoisosissa. Voisi ainakin olettaa, että muun muassa näiden jatulitarinoiden vuoksi osa paikoista nimettiin jättiläisten mukaan. Mitäpä jos Saaran paskantama saari viittaa siihen, että se on jättiläisen nimeltä Saara paskantama saari. Ajatus ei kuulosta lainkaan mahdottomalta ja sitä paitsi. Tuo saari sijaitsee Sallan kunnassa eli juuri sillä alueella, jossa jättiläisten ajateltiin asuvan. Voiko tämä olla vain sattumaa? Kenties saaren taustalla on jokin tarina. Mutta sen tarkat piirteet eivät ole jääneet tietoon tähän päivään. Meillä on vain jäljellä sen nimi, jonka tarinan aikanaan paikalliset tunsivat. Jos joku teistä tietää vastauksen tuon saaren alkuperään, toivon, että voisit valaista minua. Luin jostakin, että Sallassa pitäisi olla jonkin sortin museo, jossa tunnetaan saaren tarina. Joten jos tämä on totta, heillä saattaa olla vastaus tähän kysymykseen. Mutta koska Joona on laiska ja muutenkin tomppeli toivoton idiootti ääliö, hän ei ole jaksanut ottaa yhteyttä tuohon museoon, jos sellainen siis on. Tämän vuoksi olen päättänyt rakentaa itselleni robotin vartalon, jonka avulla aion antaa Joonalle vanhan kunnon potkun persaukselle ja suudelman poskelle. Joona, missä ikinä oletkin, voit olla varma siitä, että minä löydän sinut. Et voi paeta. Et voi piiloutua. Minä tulen sinne, missä ikinä oletkin.
eroottisesti. Oh yeah, nami mäiskis, halleluja sambaa.